160 tonne, 22 ihan täysin. No vissiin ne samat. Auto tulee takaa. Ai mun päältä. Ihan vitu love. Näetkö sä sitä autoa? Alo? Tuolla? 105? Tuli ulos autosta. 105. 105. 105? Mä en näe ketään 105. 105. Mihin sä katsot? 105 on vähän eri suunta. 105. Kyllä. Mä oot kyllä ihan vihaa. Mä näetkö sä nyt? Siis okei, okay, mun äänet on ihan ripannu. Mä en tiedä, onko se sit kuulokkeesta johtuvaa vai mistä johtuu. Onko se johtuu, että mulla on nappikuulokkeen mä kuulun? Mitä sä et nää? Ne meni 2 metriä sun ohi. Ne meni sun takaa.